Onko yrityksesi kasvu pysähtynyt ja kannattavuus laskussa? Tunnista uusi tie. Suomen huono taloustilanne ja covidin jälkeinen uusi maailma on tehnyt monesta tarjoamasta bulkkia. Vaikea erottautua. Onko tunne, että jotain pitää muuttaa, mutta auttaako tämä, mitä nyt mietitään? Useimmat tarjoaa ratkaisuksi myynnin tehostamista. Juu, tietenkin, mutta miten? Keskeisiä haasteita on tänään asiakkaiden rahojen vähyys, ja siksi tarjoama tulee kohdistaa asiakkaiden keskeisimpään ongelmaan, ja lisäksi erottuvalla tavalla. Juostaan kovaan, mutta ei tunnu auttavan. On vaikea nähdä tietä ratkaisuun. Kyse on usein sokeasta pisteestä. Se kannattaa tunnistaa. Löydä oman ongelmanne juurisyy nyt ja ala kasvaa kannattavasti uudella tiellä. Voimme sparrata sinua tuossa. Varaa kuluton sparraushetki alta.